Alrighty, lauantaipäivän parissa. Tänään lähdetään kierrokselle kolmoskortista, niin kuin eilenkin tavallaan, mutta eilen sitä ei ole ansaittu. Tänään Macbeth, Aaron Kossake, Joona Heinänen. Aika kovalla ryhmällä lähdetään heittämään. Ja on kyllä semmoinen niin odottavan innokas olo. Ei ehkä semmoinen, niin että mun peli tuntuu vielä semmoiselta ihan supervarmalta, mutta ihan sikasiisti päästä pelaa yleisöä, jos mä tiedän, että tuolla tulee tuossa kortissa niin kuin ihan älytön määrä katsojia. Ja nice, ei vaan muuta sanoa. Ennen kuin mennään kierrosjuttuihin, niin palataan vielä eilisen illan kuvioihin. Nopein kauppares, pipsiä, carbonara-tarvikkeet ja mitä muuta. Onko live? Eli leikkaamaversio. Leikkaamaversio. Come on. Kiire. Bissää siellä. Ei vaan mukaan. No. Syvästä. Kerma, kananmunat, pekoni. Tarvii juustoa. Ei tarvii juustoa. No voidaan ottaa joku parmesan. Mozzarella. Ja nope, ja hakee se. Pekoni. Joo, Tiine. 18 pinnasta. Otan tänne. Tiine. Onko se extra bacon? Onko tää vähän tämmönen jotenkin skytsy? Tossa ei ollaan leikattu tolle. Otanko tämmöistä pari? Joo. Siinä on jengille proteiini. Pastoria. Joo. Pasta. Joo. 2 minuuttia mennyt ja tästä 30 batteria läpä. Otetaan vaan spagetti. Sori. Se on hyvä. Spagetti. Eikö se sosin? Syy. Mikä syy? Lores, kyllä tää vahva kalastaminen on ekstriimurheilu. Se on tärkeä hakea ne kalat pois. Katsottiin eilen. Vaikka ei saatu kalaa eilen, niin ei saatu kyllä kalaa kiessilläkään. Kaksi kalaa? Joo. 5 leipää ja 2 kalaa. Most chill. So chill, Nori. Huomaa, se ei ole ihan tän näköistä, melkein. Tää on vähän niinku uudistunut kalastuksella. Uudiskis. Onko One Take Wonder? On kyllä keino. Se voit olla kyllä. Mä kuule. Tiedän, että tämän kuitenkin on monen Tuuri Haukka. Käykö tänään kuksi kiesille? Yhdellä väällä kävi. 18 kävi semmonen ihan, niinku, ihan selkeä kuksi. Mitä kävi? Mä heitin heito. Lähti vähän liian öörlinä kädestä ja siinä on semmonen sivurinne OP jälkeen. Skippailen sit sen sivurinteen. Ei rollannut takas. Rollas takas hiiri. Ei rollannut. Otti vielä vööri. Ei saa. Mä olisin tarvinnut sama, koska itse otin turvahyssen sinne kanssa. Mäkin otan aika turvahyssen. Semmonen oli jotenkin hemmetin pelokas. Niin, siinä oli vähän vastis, niin vähän pelotti. Niin. Siinä 13 väylällä heitän foren pirun matala flättinä. Ei se nyt ehkä ihan vedestä skipannut, mutta niin kuin, ihan siihen niin, kuin, niin veden ja maan rajaan kuin pystyy. Ja siinä ton verran pelissä. Ja... Mä en ottanut birdie, mutta kuitenkin pari strokea. Välillä vaan pitää käydä illalla. Niin. 50% tuuria, Friba. Muistakaa se. 50% tuuria. Loputon taito. Väinö, toi Oushi on vähän huono sponssi. Pitäisikö heillä olla joku vesisponsori kanssa? No, jos joku vesifirma kiinnostuu, niin hit me up. Mitä saat, kun yhdistät robotin ja lobsteri? Mä vastaan toi jipi. Mä oon toi ihan lapsa. Nyt tuli norjalaiset dodsit tonne. Tuli. Ei ollut kyllä kartsa. Ei ollut kyllä ehkä dodsi, mutta... Ottaako kolmas? Ottaa se. Pitäisikö itsekin tulla tuohon vähän hyppi? Ei ole kyllä uimalla, se ei mukaan, ne ei voi tulla tarkistelemaan, mutta käytäisit varmaan pystyssä. Olikohan depth checki? En usko kyllä depth checki. Tarttuiko se siihen vaan kiinni? Vai jäikö se jumiin? Mä näytän teidän jumiin. Chilli. Päästä rapu päälle käystä. Robster. Mitä?
tippaa sille hetkone. Ok. Se on nopea. Pakko käydä nyt syömässä, onko kalorivaje? Oh, kalorivaje. Ei ollut ennen kalorivajetta, niin tuota, pystyi heti painaa 8 unteri. Just näin, eli pitää saada ihan jättiseikki. Pikkuseikki. Tota, Joona, kerro joku yksi ihan super highlight ihan kesästä. Näin, kun me jotenkin haastateltu sua. Mä voin kertoa. Toi on hei. Katsotaan. Mä luulin, että otti silleen, että mä haluan kertoa omaa. Oh, niin. Mä ajattelin kanssa. Kuulosti. No niin, Kuoksa kerro Joona highlightia ja sitten Joona kertoo no. Kuoksa. No mä tiedän ja mä voin kertoa se. Noniin. 11 väylä, 149 metriä, vähän alamäkeä, ihan pilli suora. Kuoksa painaa ehkä hunteri, mikä olikaan. Palkkorille. Ihan semmoisen, mikä ihan vähän kääntää yli, ihan vähän feidaa. Melkein osuu kulsoihin alas. 6 metriä pörökortti. Aika kelpo setti. Se oli aika hyvä. No kerro Joona highlight. No mä sanoisin silleen, että ekat 5 väylää. Joo, no toi perus papa highlight. Eka 5 väylää pelkkää highlight, siis keena. Yes. Siis mä luulen, että Joona palaa 18 tai 17. 18 alle, koska kyllä nyt fotka 8. Jep. Nopea ylitys. Eli luulin, että Joona palaa 18 alle ja ajattelin silleen, että tämä on paras pelaaja. No, aika moni ajattelee. Täällä on suojaustyöt. Suojaustyöt, koska käyttäkää alkoholia. Käyttäkää suojausta. Dopattiin Kuoksen radalle. Tulin puttailemaan. Väinö ja Joona tulee kanssa. Sitten käydään vielä jossain syömässä ennen kierrosta. 15.30 tänään kierros, ei 16.30. Mut samaan aikaan silti kuin eilen. Tota, voisi olla tänään niin kuin, myös valmiina siihen kierrokseen. Vai pitääkö yllättää itseään? En tiedä, kumpi toimii paremmin. Kysyttiin jotain jäyniä, niin ei viitti nyt tehdä, mutta yksi parhaista jäynistä on sipsipussiin laittaa kaverin puttimutterit. Se on niinku semmonen niinku jekkujen jekku. Saa laittaa testi. Ei kannata oikeesti, tulee paha mieli kaverille. Nyt on oikeesti pari tuntia aikaa vielä Kessille. Eikä sama kuin eilen. En ole ihan varma. Otettiin meidän passit mukaan ja lähdetään Yytsiin menoon. Mutta siis katsotaan, tänään on sama Sampalan säikäytystaktiikka käynnissä. Eli siis ei kerrota Sampalla mitä kelloa, että säikäytetään, missä kohtaa pitää lähteä Kessille. Vaan niin kuin meidän Joonan kanssa seuraa Joonaa ja sitten Joona jossain vaiheessa paljastaa, että Kessi alkaa nyt säikäytystaktiikkaa mennä. On kyllä niinku huomattava tuuli tänään. Meillä on eri suuntaa vielä kuin eilen tuuli. Myöntis vähän. Ai, miten valmistaudutaan tämmöiseen muuttuneeseen olosuhteeseen? Miten niinku, mikä on niinku semmonen henkinen preppi? Ei mitään, katsotaan ilmaa mikä tuuli on ja tehdään sen mukaan säädöt. Se on just näin. No ei tässä muuten näin niinku kierroksen valmistautumisessa. Ei oo mitään henkisiä rituaaleja. Vaikka samalla tavalla. Ei oo mullakaan. Yllätystaktiikka. Itä yllätystaktiikka nykyään. Säikäytys. Ei mulla oikein. Ei oo muita enää lämpäämässä. Minä Joona. Latituuden bossit ja Väinö, mikä fiilis? Ihan hyvä fiilis on kyllä. Pysytään rauhallisena ja pelataan niin kuin kuuluukin, niin hyvin menee tänään. Tuo gameplay tänään jotenkin eilisestä. Hyökätään vielä enemmän. Oi saakeli. Meikä pääsee vielä tuota aitien paikoilta observoimaan. Niin. Siis Nestori, yhden jutut sun pitää sanoa kyllä Sampalle. Väällä on 12 poreja tieltä. Toivottavasti ei tuu backfire. No, hei, se oli vaan ehdotus. Se oli vaan ehdotus, ei ole ihan varma, että sä teet sen. No, mitä? Ei vitus. Ei. Mä tai olisiko vielä 12 paretia? Mun mielestä olisi. Jos ei sun mielestä ole, niin en mä tiedä. Onko finaalipäivälle? Onko finaalipäivälle? Joskus mulla oli viime EM-kisoissa, mulla taisi olla, että jos ei avaus mene sisään tokana päivänä, niin mä heitän rullan. Ja heitin, ja rulla meni peliin. Ja otin pöydän. Jos sä tulet tänään ykkösen, jos sulla on ykkösen mogin tänään, niin huomenna etän rullaa, okei. Okay. Sovitaan näin. Macbeth! Siis mä aloittaa muuttopäivä vuohen kanssa.
Joo. Jep, hyvä. Pitäis olla hyvä. Jep. Hyvä. Joo. Terve. Please, mene. Oh, no. Hyvä samppa. Hyvä samppa. Hyvä samppa. Flippa flippa. Jep. C2 nautiskelu. Järkevä avaus. Siellä. Tää ryhtyy tähän jää. Flippa. Lattila vasta. Perfekti. Jep. Pelis. That'll work. Pari sit. Fylis on vaan tähän silleen, että ujuma säästö.
Oot sä pelaaja? Oot sä pelaaja? Todista. Mitä kaikkea täältä löytyy? Looking pretty neat. Kierros taputeltu, -3. Ihan tyytyväinen sen jälkeen, koska alussa mä olin siis oikeasti aivan hukassa. Mä heitin 1, 2, 3, ihan minne sattuu. Mä olin jo melkein sen 3 avauksen jälkeen silleen, että tänään pelataan +10. No, ei pelattu +10. Sen jälkeen mä sain ehkä 7 väylällä niin kuin pelistä kiinni. Ja sen jälkeen oikeastaan ihan muutama semmoista niin kuin huonoa kämmenheittoa lukumatta. Muutama kämmenheittoa lukunotta, mutta oli hyvä peliä. Et saatiin birdejä ja ihan muutama semmoinen lipsu OB:lle, niistä tuli vähän innoittavat rankut. 3 lopputulos, ei mikään maailman pahin. Päästiin siihen pelin päälle kuitenkin ja rysty tuntui taas niin kuin hyvältä. Mutta meillä on täällä haastattelussa seuraavaksi Väinö Mäkelää. Mäkelän. Moi. No, jos lähdetään ihan alusta asti liikenteeseen. Alku vähän tuuli, ykkösväylä ei mitään kummallista. Kakkosväylä heitin niin huono avauksen, otin bogia ja mä olin ihan varma siinä kohtaa, että okei, nyt tulee niinku jättisulingskiä silleen, että niinku heitin niin huonosti alkuun, mutta sitten homma kääntyi ympäri, alkoi birdie napsuun ja sitten takaisilla taisi ollakin 9-8 birdie, niin mitä tuntuu, kun tolleen niinku hirttää niin sanotusti kaasu kiinni? No se oli vähän semmonen niinku, se oli semmonen mukava mielentila, sä oot vaan silleen niinku, vähän niinku, oot vaan silleen birdie. Eteenpäin. Eli tommosen, oliko niinku, nyt voidaan puhua ehkä semmoista flow-tilasta. Tavallaan, joo, kyllä. Et niinku, marssitaan vaan eteenpäin ja myödi matkalla mukaan. Joo, ja sit se oli sillain niinku, että en mä miettinyt vähän niinku mitään, ei mun liikkunut mitään siinä päässä silleen, että ainuussa kohtaa silleen, missä niinku vähän pääsi niinku ajatukset, se heti kun mä otin se ekan baari jonkun 6 birdin jälkeen, sit mä olin sieltä, että mitäs nyt tapahtuu. Ja sit piti vähän hetken aikaa koota siihen itteensä ja sitten hyvä putti ja takas vaan flow-tilaan, niin se oli aika jees. Suuret onnittelut hyvästä kierroksesta ja toivotaan huomennakin vielä onnistumista ja kaulaa. Toivotaan, että kaasu hirittääkin. Oi, nyt jäi lokitalle. Lokitalle. Niin, sanotaan näin, että toivotaan, että kaasu hirittääkin niin huomennakin jo frontlinella. Jees, katsellaan moro. Kerro, kuoksa jotain hauskaa sun kierroksesta? Mun kierroksesta? Joku kaveri aivastaa jossain kriplokkaa ja otan tuplavokin. Eli se oli ihan kiva. Ja hauska. Kannataan tähän aivastuksen aina. Tuo oli hauska. Tämä on hauska tarina. Joona Heinänen näytti aluksi siltä, että äijällä hirtti kaasu niin kuin siinä heti pohjaan. Että, niin kuin, jos se, niin kuin, mikä siinä oli, ehkä joku nelosväylällä paari. Ja muuten näytti siltä, että peli oli niin kuin, aika timanttista. Niin, millaiset mietteet ja kierrokset? No, en mä tiedä. Ei ollut oikein mitään vaaran paikkoja. Otin ne pöröt, mitä sai. Ja vähän tolleen lopussa vähän jotenkin hyyty. Energiat loppu kesken, siltä ainakin tuntui. Jep, ehkä siinä oli pari. Korttikaveri travasi niin kovaa vauhtia, siellä menee ihan hengesti. Jep, Joona ei ollut kädiin, joutui niinku hiihtää peräs päkiselläs. Eli oota, pakko sanoa väliin. Eli huomenna 15 sentin supin sijasta pitää ottaa 30 senttiä. Kyllä, se on 15 senttiä taisi olla lievää. Joo, 5 viimeistä paari. Jokaisella väylällä niinku näytti siltä, että jää jo ottamas birdie, mutta ei tullut. Joo, oli vähän liian pitkiä putteja ja sitten pari huonoa puttia. Ei saatu niitä. 17 väylällä 5 metrin missi. Se harmittaa kyllä jälkikäteen. Olisi vähän enemmän vaatinut keskittymistä. Mut joo, ihan kelpo kierros. Millä miettii huomiseen? No, jos huomenkin säästetään vielä ilman bogeja, niin olen kyllä tyytyväinen siihen. Tällä hetkellä ei ole siis yhtään bogeja vielä kisoissa. Vamos. Jos tätä meikäläisen vlogaamista ja kilpailemista haluaa tukea, niin voi ostaa meikäläisen S-setin tai yksittäisen kiekon silloin laittaa Instagramissa mulle viestiin, muuten voi ostaa täältä suoraan tilata. Ja kiitos kaikille kommentoille taas, oli kiva, että jengi tykkäsi, että mäkin pelasin välillä ihan hyvin, tänäänkin meni ihan ok, huomenna vielä vähän paremmin. Pistä kommentti, tilaus, kysymys, ihan mitä vaan ja moro!